No niin, täällä taas vetujengiä. Tänään me pelataan Bioshock Infinite. Ja tuossa aikaisemmassa videossa meille jäi vähän, tai teille varmaan jäi vähän epäselväksi, että ketä tähän kanavahenkilöstöön kuuluu. Eli meitä on niinku käytännössä niinku 2, mutta meillä on myös yksi henkilö kanssa meidän mukana. Elikkä mä en mainitse nimiä, mutta sanotaan nyt, että meillä on 3. Otetaan nyt vaikka nyt, no mä oon vähän nössä. Elikkä tosiaan mä toimin niinku kameramiehenä, mutta myöskin pelailen. Ja sitten toi mun yksi toinen kaveri, se vähän niinku enemmän pelailee, että se ei oo. Joo, tohon meidän ensimmäisen videon kommentti oli tullut huono kuvanlaatu, me tiedetään kyllä no. Ihmiset varmaan, jaha. Are you afraid of God? No. But I'm afraid of you. Just niin. Ja joo, tosiaan sori näistä surkeista grafiikoista. Mulla on paskatietokone, että ei tarvitse ihmetellä. Mutta kumminkin. Niin meillä tuli... Are you going to just sit there? As compared to what? Standing? Not standing. Rowing. Rowing? Hadn't planned on it. So you expect me to shoulder What's the this? burden? No, but I do expect you to do all the rowing. And why is that? Coming here was your idea. My idea? I've made it very clear that I don't believe in the exercise. The rowing? No. Imagine that's wonderful exercise. Then what? The entire thought experiment. Excuse me. How much longer? One goes into an experiment knowing one could fail. But one does not undertake an experiment knowing one has failed. Can we get back to the rowing? I suggest you do, or we're never going to get there. No, I mean I'd greatly appreciate it if you would assist. Perhaps you should ask him. I imagine he has a greater interest in getting there than I do. I suppose he does. But there's no point in asking. Why not? Because he doesn't row. He doesn't row? No, he doesn't row. Ah, I see what you mean. We've arrived. No niin, kiitos. Päästäkää mun puolesta. Jaksa kuunnella teidän brittiä höpinät. Kiitos. Shall we tell him when we'll be returning? Is somebody meeting me here? I'd certainly hope so. It does seem like a dreadful place to be stranded. Joo, ok. Well, maybe there's someone inside. No nyt katsotaan sanko. Do it. Bring us the girl and wipe away the dead. This is your last chance. Okay. Excuse me. It's Booker DeWitt. I guess you're expecting me? Pitäisikö mun... Joo, no. Good luck with that, pal. Hei, täällä Is anyone here? Hello? Oli useful supplies. Jee. Silver Seagull. Hiile. Olis mä pistetty radiohiilisesti tuon paskaa? Ei vasta. Ihan ok. Oi saakeli toi tekee mun tunniseksi toi. Oi saatana. Shit. Oi vittu. Kuolleen ruumiin näkeminen tietää sitä, että mä kohta vittu saan tapella täältä tai jotain. Juu. Pitäisikö mun mennä tänne ihan ylös vai? Oliko se? Oliko se? Wait a minute, that card. Elikkä... Näinkö? Vai mitähän? Mitä vittua? What in the world is... Okei. Voinko mä nyt ottaa mun aseen esille? Mahdollisen tappeluvaralta kenties. Koska minä vähän luulen, että mutta joudutaan ampumaan. Mä en tykkää tästä. Mitä? Miks toi vilkkaa? Vitun vilkkaa.
Joo, voit lopettaa vilkkumisen jo. No niin, tää ei ole realistista. Ei oo ollenkaan. Ei siis yhtään. Mitä nyt? Tää. Kiva, nyt tästä muuttuu vielä joku sankelin vuoristoda. No niin. Luuleksä, mä oon niin hölmö, että istun tohon. Looks like they expect me to sit in their fancy Vai chair. pitääks mun istua tuohon? Istutaan sitten. Mitä helvettiä? Make yourself ready, Pilgrim. The bindings are there as a safeguard. Oi vittu. Voi saatana mun pistooli. Damn it! Ascension. Ascension in the count of 5. Count of 4. No, no. Oi vittu. 2. Mitä nyt tapahtuu? Hei. Wow. Ascension. Mitä vittua? Lähtikö tää ilmaa? Just stay calm. 5,000 Noin. feet. 10,000 feet. Ei vittu oikeesti. 15,000 feet. Ei saatana. Hallelujah. Mitä? Voisiko joku vähän selventää? Mikä tän kaupungin nimi olikaan? Voi vittu, me pudotaan. Nyt tulisi tänne laskuvarjo. Mikä vitun Zeppelin? Just. Noin. Okei. No, isäkomsto. Sä et näytä mun papalta. Joo. Selvä. Mihin tähän nyt mua vie? Joo. Ois. Joo, and truly deserve not this mercy. He has led us to this new Eden. A last chance for redemption. Niinkö tuossa oli? Joo, laitan. No niin, mä laskeudun apinasukkulassa maan ytimeen, selvä. Aiku hetki, vähän on taivaassa. And the prophet shall lead the people to the new Eden. Mikä vitun uskollinen paai tää on? Oi vittu, tää alkaa muistuttaa muuten rippileiriä. Voit sitä rippileirillä ei ammuskella. Pääsin mä irti ja sit pääsin. Jes. Okei. Joo. Mutta tosiaan joo. Toimme katsotaan sitten seuraavassa videossa jo. Meillä alkaa aika kohta loppumaan. Elikkä se on sitten niin seuraavassa videossa. Niin tavataan taas. Ei muuta kuin vaan se on tältä erää. Kuittia loppu.